sitten tällä kertaa tänään niin kävin hakemassa semmonen skootteriraato. En mä tiedä mitä mä siellä teen, mutta käyn vähän nyt hakemassa. Eli kärry on taas tuolla perässä ja keula kohti tuonne Vilkijärven suuntaan, tai siis lähelle sitä Vilkijärveä, se mitä Vilkijärveä on, vaikka taas tori.fi näyttelee mitä sattuu siellä. Mutta tota, ei tästä ole kuin 10 kilsaa, niin käy vaan kerran raato pois. 20 maksaa, niin en mä tiedä. Katsotaan mitä siellä tehdään. Tehdäänkö yhtään mitään? Joo, nyt on skootteri kyydissä ja semmonenhan se oli niinku oli puhettakin ja asiallinen oli kaveri, ei mitään. Juteltiin pitkät tovit tuossa kaiken maailman juttuja. Ja ei muuta kuin kotiin ja purkamaan paketti poikkeen. Katsotaan mitä siellä nyt tehdään. Tehdäänkö mitään? Siellä se on nyt tuossa. Näkyykö? Siellä tulee hissun kissun perässä. Joo, eihän siinä muuta kuin katsotaan, että mitä siellä nyt sitten tällä kertaa paljastuu. Kaveri sanoi, että ei kestä pystyssä. Kyllä kestää, kun Petri laittaa sen kiinni. Tässä on nyt tämmönen moporaato 20. Katsotaan, mitä me sillä teen. En mä oo sataa varma, että mitä mä siitä edes haluan tehdä, mutta 20 nyt on onneksi niin pieni raha, että se voi mennä moneen muuhunkin asiaan oksasti. Mä tästä nyt luulis jotain osia saava. Jopa toi koppakin on ehjä. No niin kuin nopeasti katsottuna. Katellaan tosta, viedään tonne sisälle. Et tsekataan sitten, onko siellä mitään käyttökelpoista. Semmonen sen näköinen härveli. Tällä kertaa. Kaikkea paskaista tulee ostettu. No nyt on skootteri sitten nostettu tuohon alas. Ja tässä viettää kärry nyt vielä poikkea työpaikalle. Ja ruvetaan sitten vähän katsomaan mitä tää on. Itse asiassa mä vähän tuntuu, että nuo irto-osat mitkä tuossa on, niin mä otan veke ja käännän nuo peilit ihan oikeaan asentoon ensimmäiseksi. Ja sen jälkeen mä pesen tän ihan painepesurilla. Et jos hajoaa jotain, niin sitten hajoaa. Ei hirveesti häviä. Ja tota sitten mitä sen jälkeen tehdään. Onko siinä mitään semmoista, että tota, sitä voisi vähän niinku yrittää käynnistellä. Tietenkin pitää katsoa pensat ja kaikki öljyt ja kaikki muut vastaavat. Kone siinä ainakin pyörii. Se on nyt selvä asia. Mutta tota, katsellaan. Hei, ja tää on punainen. Ainakin joltain osin. Ei mitään muuta kuin kohta pesastaa se kärryvienti ensiksi. Ei muuta kuin antaa palaa. Vähän vaahdotusta. Mukaa paikkaa. Tässä ei nyt vittu hyvä häviä, jos jotain tapahtuu. Jos paska lähtee irti, niin sehän on vaan hyvä asia. Kivempi on, jos ei muuta, niin kivempi purkaa tää sitten. Sitten ei muuta kuin painepesuri pörisemään. No niin, pikainen pesu on nyt sitten tehty ja semmonen nopeasti katsottu vähän mopoa, että mitä se sisältää. Ja en mä usko, että tästä mopoa tehdään, mutta tietysti olisi se kiva kokeilla saa käyntiin. Mä joskus aikoinaan seurasin Jore 1961, kun se on kaveria tuolta tubesta. Ja mä tykkäsin sen Kiina-videoista, siis Kiinan mopo-videoista ja räpläin niitä itsekin, että mulla on ollut näitä hemmetin monta tämmöistä härveliä. Ja tota, kai tämä nyt on pakko ainakin yrittää käyntiin. Eli tota, mä oon tässä nyt nopeasti vaan kattonut, että mitä tämä nyt pitää sisällään. No tietenkin öljyt tarkastin. Öljyä siellä on. En tietenkään tiedä, että mitä ölkpää, mutta ölkpää on tarpeeksi. Eli kyllä moottori pyörii tuolta, kun tästä käynnistin kammesta. Ei, oho, no, pyörittää, niin se kyllä pyörii, ei ole siitä kiinni. Elikkä
Mäntä ainakin liikkuu sylinterissä. Vaikea sitten sanoa, että miten hyvin, että toisaalta mulla on tuolla paskaöljyä ja muutenkin, tai siis on ihan uutta öljyä, mutta jotain Venäjältä ostettuja öljyä, niin semmoisen voisi tietysti, tässä ei nimittäin öljytilavuus paljon ole, niin vaikka vaihtaa. Akkuahan tässä ei ole, mutta se nyt ei ole probleema tällä hetkellä. Vaikea mennä sanomaan tämä CD-ipoksi, että onko tämä nyt oikein hyvässä kondiksessa, näistähän nyt ei osaa oikein, kai näitä jollain voisi mitata, mutta nämäkin on niin kuin esimerkiksi aika halpoja tuolta Kiinasta tilata, jos tarvitsee, mutta katsellaan nyt. Yksi mikä näissä on aina iso probleema on tämä kaasutin. Tässä täytyy kyllä myöntää, että mä en ole ikinä nähnyt tämmöistä koppaa. Tai siis näitä koppia kyllä, mutta hei, tässä on oikein vittu Japan. What the fuck? No, samanlainen kaasari, mitä näissä nyt normaalisti käytetään. Ja en mä tiedä, tuolla on jo imukurkulla jonkunmoisia halkeamia. Tämähän on jonkun verran metallia tuosta sisältä, että toi pehmein osa tuossa. Että vaikea sanoa sitten, että onko se ihan murtunut sitten läpi asti, se pitäisi irrottaa ja katsoa. Siitä puuttu pultti jo, niin eihän se hirveästi edes kiristä sitä. Polttoaineletku katki tuolta. Ja eihän tämäkään missään parhaassa hapeessa ole. Nämä lähtee irti tälle ihan nykäsemällä ja tuo suodatinkin on mitä sattuu. Eli letkut pitäisi uusia saman tien. Ja mitäs muuta mä nyt tässä. Jokuhan tätä on ilmeisesti käyttänyt jollain toisen tyylisellä akulla jossain vaiheessa tai yrittänyt käyntiä, kun on tehty tämmöisiä säteyksiä tänne, että on saatu plussajohto ja miinusjohto sitten. Missä se miinus oli? Tuossa miinusjohto sitten tämmöisellä patentilla. En tiedä. Ja sitten yhden huomasin myöskin tässä noutsasti katsottuna, niin täällä on tää sytytystulppa tuolla. Ja sitten tässä on tää tulpahattu, niin tuohon tulee tietysti semmoinen lätkä tuohon päälle. Se itse asiassa tuolla jopa onkin, mutta mä en tiedä sitten, että onko se tarpeeksi hyvin siellä kiinni. Kyllä se tuntuu raksahtavan paikalleen, mutta en tiedä. Katsotaan sitä sitten. Sitten tuolla on alipaine letkupaskana. No nyt se on ainakin katki kokonaan. Äsken se oli murtunut. Nyt se on siis katki. Ja tääkin on ihan haurasta. Tähän menee tonne tankille. Eli tankista tulisi sitten niinku tuolta noin. Se vetää alipaineella. Kun tänne tulee alipaine, niin sitten se vetää tuolta tankista tuon polttoainetta tulemaan tuohon polttoaineletkuun. Mikä nyt sattuu olemaan katki. Ullatus. Ja tankkihan mulla ei ole avainta. Näissähän on aina oma avain näihin tankkeihin. Ja virtalukkoa kyllä on avain. Mä en tiedä, se tuntuis toimiva. Mutta tää ei todennäköisesti tähän käy. Ainakin mulla on ollut monta näitä härveleitä, missä se on eri avain. Tai sitten se on vaan hemmitimissä, mutta sille ei ole taas toisaalta nyt merkitystä. Eli semmonen, mutta kyllä Petri taitaa nyt kuitenkin ottaa sitten pieneksi projektiksi ja yrittää, että jos sen ainakin käyntiin saisi, ihan mielenkiinnon vuoksi. Tietenkin sitten tämä ilmansuoratin, että onko tämä kovin tukkeessa, siellähän nyt voi asua vaikka hiiri, mä en tiedä, kun mä en ole sitä aukassu. Eli aukastaa se ja katsotaan, että saako toi kaasutin sitten ilmaa tuolta vai ei. Siis eihän nämä mitenkään vaikeita härveleitä. Tämä on nelitahti vehe ja nämä tarvii kolme asiaa. Eli pensaa pitäisi tulla täältä, ilmaa pitäisi tulla täältä ja sitten tuolta pitäisi tulla se kipinä. Niin silloin jotain tuossa moottorissa pitäisi tapahtua, jos kaikki asiat on kondiksessa. Tietenkin venttiilivälykset ja muut vastaavat pitäisi katsoa, että mitä siellä on käynyt. Eli en osaa sanoa yhtään. Todennäköisesti tätä ei huolettu varmaan ikinä. Mutta silloin, jos ne kaikki kolme asiaa, eli toi polttoaine ja ilmansaanti ja kipinän saanti on kondiksessa, niin jotain pitäisi tapahtua ja ne pitäisi tietenkin olla siinä oikeassa suhteessa. Niin silloin
hyvin todennäköisesti saattaisi vaikka pärähtää kyseinen mopo käyntiin. Tai se, mitä siinä on enää jäljellä, että ei se nyt enää hirveän mopolta näytä. Mutta kyllä Petri taitaa nyt ottaa kuitenkin haasteen vastaan. Eli joku päivä, niin mä teen pari purkua, vähän kattelen kaikki systeemit kohdalla ja tehdään siitä vaikka video, niin mä tiedän, oppiiko niistä kukaan yhtään mitään, mutta, ja saadaanko me tätä mopoa yleensä edes käyntiinkään, mutta kokeillaan. Niin, ja sitten kun ei tämä nyt kauhean kalliiksi, nyt se on toistaiseksi tullut maksamaan 20, ja jos ei siihen hirveästi laita rahaa, niin senhän saattaa vielä saada myytyä järkihintaakin pois. Jos ei muuta, niin osina sitten. On tuossa pari hyvää osaa, mitä mä nyt vähän katsellut tuota mopoa edes taas. Ja no, en tiedä. Mulla aikaisemmin on ollut näitä niin pirun monta, että mua vähän harmittaa, kun on taas tullut hävitettyä kaikki osat. Mulla oli noita kaasareitakin tuossa vinopinoja ja kaiken näköistä partsia, noita CD-ipokseja ja imukauloja löytyi ja kaiken näköistä partsia löytyi tuossa noin uusia, mitä on joskus aikoinaan Kiinasta tilattu, kun mulla oli näitä monta kappaletta, ihan samannäköisiä. Tämä nyt on joku King Road, mutta nämä on niin samannäköisiä kaikki Baotianet ja Yingchengit ja muut vastaavat, mitä näitä nyt on olemassakaan. Mut todennäköisesti hyvä, ettei varmaan samalta tehtaalta ole kaikki tullut. Ei mitään, katsotaan, tehdään sille jotain. Yritetään käyntiin. Mutta ei tänään. Nyt loppu tämän päivän innostus.